mitä sä teet? Me sovittiin, että ei osteta karkkia. No pakko saada, edes tämmönen pikkupussi. Ryhdistäydy nyt, aikuinen mies. Jaahas. Vaalle. Istu siihen. Istu. Kassalla. Se on sitten 998,70. Kättää sillä vain kortilla. Pistä kortilla. Onko plussakortti? Ei. Mitä? Miksi sä poltat? Näyttäisit kuulilta tietty. Näyttäisit kuulilta? Minkä takia sun pitää kuulilta näyttää? Sähän oot vasta vauva! Ootsä nähnyt, mitä myrkkyjä täällä juoksentelee pakaraparit heilua, hä? Nyt kuule, loppu! Tännessä! Ai! Nyt riittää se riahuminen! Tajuutsä, miten vaikeeta tommosen kuupalaisen hommaaminen oikein oli? No siitä kuule puheen oli, mistä ihmeestä sä oot tommosen edes saanut? Se ei kuulu sulle! No kyllä muuten itse asiassa kuuluu! Ei, Pimpo, hei! Tää palaa! Sammuta se! Apua! Herra Jumala! Herra Jumala! Moi! Moikka! Onks Markku paikalla? No Markku on itseasiassa just vessassa, mutta Markku ei kyllä tänään pääse mihinkään kuin silloin treffilta. Oho! Sehän kiva homma. Teillä on varmasti suhe tosi vakaalla pohjalla, kun tuommoista pystyt järkkään. Kenen kanssa Markku on menossa? Mitä miten niin, kenen kanssa on menossa? Se on varmasti Sivan kuuma blondi myyjä, mitä se on kuumottanut ainakin 2 kuukautta. Eikä ookki?